Haluat sä ottaa noita stackia tähän hankuun? Ota mulla vielä. Joo, mä otan yhden tässä ja sitten kanuunan seuraavaksi. Aha. Tai sitten ne. Voi jumalauta. Me vaan. Sen pitää hiilata tää. Oi vittu! Ei vittu, huomus. Tuuri sai, et saa. Voi vitun shieldi. Onks sillä smash? Eikö? Ei sillä oo mitään väliä, vaikka sillä olisikin, se pitäisi kuolla tästä. Miten se pystyy kuse? Miksei se ota sitä? Mitä helvettiä toi tekee? Mitään käsitystä, miten me voitettiin tää, mutta...